Moro. Meillä on just valmistunut tuossa takana Volkswagen Transporter metsästyskäyttöön. Ja mä näytän teille vähän, mitä me ollaan siihen autoon tehty. Joo, eli auto on tosiaan Volkswagen Transporter ja tää on tää bulli varustelu tässä. Ja tässä oli jo ennen kuin se meille tuli, niin maskiin laitettu noi laserin lisävalot. Ja tässä on seikkelin alusta laitettu tonne alustaan. Ja katolle tässä laitettiin Frontrunnerin kattoräkki, missä tuli sitten hyvin työvalot sivulle taakse. Ja sitten tosiaan takaoven tikkaa. Ja kurkataan vähän tuonne katolle, että miltä siellä näyttää. Täällä on asiakkaalle nyt laitettu yksi polkupyöräteline, tänne tulee vasemmalle puolelle vielä toinen. Sitten on säilytyslaatikot, ne on tommosilla pikaklipsuilla, ei tosi nopea ottaa pois ja kiinni. Ja sitten tuolla kattoräkin alla, niin siellä on sitten kattotuuletin. Ja tää on yhteistyökumppanin toimesta sitten teipattu matta mustaksi ECL Designin Hollolassa teipattu ja on räyheen näköinen mettäauto. Katsotaas vähän mitä täällä kontis on. Valot päälle ja elikkä tänne tosiaan laitettiin hyvä valaistus. Sitten koirahäkit neljälle koiralle. Ja nämä on silleen, että nämä kaikki häkit on jaettavissa kahteen. Elikkä täältä saa sitten vedettyä välijakajan pois. Niin sit siitä tulee yksi iso häkki. Ja sit tossa yläpuolella niin siellä on tommonen säilytyskaukalo, mihin saa sitten koirapannat ja tuolla on inverterille tuleva pistorasia, että saa sitten vaikka koirapannat sinne lataukseen. Ja inverteri laitettiin tonne seinään ja sitten tuolla on ilmalämmitin, 2-kilowattinen ilmalämmitin koteloituna. Ja sitten tässä väliseinässä, niin tässä on kiväärille ja haulikolle telineet. Asiakas vielä sinne sitten tekee kiinnityspisteet omille aseille ja ne kulkee siellä sitten hyvin mukana. Ja taakse aukeaa kans yksi ovi ja nämä häkit on tosiaan silleen, että ne on käytännössä kuin kaksi häkkiä. Että näistä saa sitten toisen häkin vaikka pois kokonaan, että nämä on pikairrotettavat ja pystyy tilaa sitten käyttämään oman tarpeen mukaan. Sitten kun se on tommonen pyöräkaarien yläpuolella, niin sinne mahtuu allekin tavaraa hyvin. Sitten tuotiin tänne myös trukkipistokeet, jos haluaa vaikka taakke laittaa vinssin. Tarvii jotain ruhoja raahata, niin tosta saa virtaa otettua hyvin. Että tämmönen auto ja siellä ihan kohta metsästyskausi alkaa starttailee, että karhuja jo kaadetaan ja linnustus alkaa ja hirvikausi kohta, mutta tähän vielä asiakkaalla tulee sitten niin vähän räyheemmät renkaat ja tai vanteet ja maasto kuvioiset renkaat. On onnistunut kokonaisuus. On mukava lähteä tämmösen varmasti jahtiin.